Tänään me ollaan tänään ollaan Assuille päivä torstai ja täällä on Samppa. Moi! Moi! Tää on YouTube-video. YouTube? Onks sun semmonen? Oh! Sä katot niin tilaa nyt heti. Just, ja tykkää videosta. Hyvä, sit mennään eteenpäin. Katsokaa, mitä teette? Kirjaudutaan tällä hetkellä tonne Assemblyyn ja koitetaan osallistua kasuaaliturnaukseen. Okei, mikä sun sähköposti salasana on? En mä sitä oo kertonut. Seuraavaan! Mikä sun sähköposti salasana on? Joo. Mulla on toi sama, mut älkää viekä mun tiliä. Onks tää Pellepaku? Oh. Täällä on Pellepaku! Oh. Oh! Paljon se edes tuntee? 724 varmaan. MP Valorant. Ihan paskaa. Hyvä, mennään Leiskaan täällä, se lopettelee live, mennään sinne. Moro. Onks se joku live menossa? Haastattelu. Hili. Hän on livessä. Kysy häneltä. MP Valorant. Varmaan miljoona. Hei, siisti hiirimatta, mitä teet työksä? Ihmisen. Osta jollakin juoma. Mä maksan. Sä näet silleen, että tartutta. Eiks vaan? Ei sit. Päivä. No moi. Paljon tuntee? Ei kauheesti niinku yhtään. Mä niinku pitkästä aikaa aloitin pelaa Valoranttia taas. Niinku ihan pitkästä. MPCS. Häh? Oispa maisanko aurinkolasit. Oho! Mitenkäs tänne tulikaan maisankon aurinkolasit yhtäkkiä? No nyt on hyvä, paitsi on muutamat sormenjäljet muuten. Mä en näe läpi näistä. Koodilla aitopäjärjestys 10 pinnan alennusta. Mersu vai Pemari? Aa, Pemari, okei, hyvä. No, nyt on kulma. Nyt mennään niinku ihan takarenkailla. Hei! Se on Jere tulla haastattelemaan. Mitä sä teet? Pelaan! Tässä näette R6-pelaajan normaalissa peliasennossa. Oot sä hyvä tässä? Niin mitä sanot? Oot sä hyvä tässä? On, siis ihan ammattilainen on. Tässä näette ammattilaisen R6-pelaajan. Ootte flip. Täällä on leirinuotio. Mitä tapahtuu? Me otamme rennosti. Miksi teillä on nuotio tässä? Alo. MP Valorant. Hyi saat. Ihan kauheeta. Kauheeta. Aivan kauheeta. Kauheeta. Hyi. Kaikki näkee nyt minkälaista on backstagella. Täällä suunnassa. Käydään hakemassa meidän reppumme, laukkumme siis. Täällä on meidän tyhjä bagimme. Tässä on Welcome to my crib. Pari säkkituolit. Ja sit takaisin. Kommentoi, mikä on paras futisjengi. Mun mielestä futis on vähän huono laji, ettei pitäis kaikkien pelata lätkää. Tai säpää. Cap kut. Frisbee golfatkaa, hyvä. Siinä on Märisu. Täällä on reivit, mutta täällä ei ole DJ:tä. MP Valorant. Hyvä peli. MP Valorant. Ihan hyvä peli. Follatkaa IGS. Helmi Ripset. Kahdella alla. Ja mä nuppaan tohon päälle, että Helmi Ripset. Mitä? Mitä sä kysyt multa? Ja mikä sun nimi on? Daniel. MP Valorant. Ei oo mun peli. Pepsi vai kokis? Kokis, mut nyt on Pepsi. Joo, toi on hyvä vastaus. Miks sulla on Pepsiä? No, oli jano ja otin jotain. Okei. Okay. Pemari vai Mersu? Mersu. Terveisiä tolle tyypille, joka istuu tuolla. Polla. Sen nimi on Daniel. Terkkuja Daniel. Montako Danieli täällä on? Mitä? No mikä sun nimi on? Daniel. Hei, MP Valorant. Mikä? Valorant. Valorant. Hyvä peli. Pepsi vai kokis? Se on Pepsi. Bemari vai Mersu? Bemari. Ronaldo vai Messi? Messi. Juusto, kinku alle vai päälle? Tuo mä en osaa vastaa. Se on joskus... Kinkku päälle. Hei, Serranut vai Mäkin Ranut? Mäkki. Mäkki. Seipattu. Onko Heisburgerissa kävijät vauvasuita?
Ei ole. On. Mehän just käytiin. Niin on. Mehän just käytiin. Tiestäkö, että ihminen voi käydä takaperin? Mut siinä ei mitään järkeä. Moi. Ootis nyt seurannut TikTokissa Aito PR? On. Mistä tommoset korvat saa? Tossa oli yks myymälä sieltä. Siellä oli sellainen ihan minilaatikko, siellä oli pohjalla. Moi. Miten tää on tänään mennyt? Mä en tiedä, kysy infosta. Ai kysy infosta? Joo, siellä varmasti tietää. Okei, moi! Mihinkään kysymykseen? Noniin, valitettavasti tänään ei voida vastata. Huomenna uudestaan. I'm not Batman, not Spider-Man, I'm Lightman. So we are here in Assemblies and we have a gamer superstar here named... Karcha! So what do you think about the happening? Happening, cool. He thinks it's cool. What else? This is very cool and I like here when we can find new people and we can like be friends and we can cut. Hey, nyt me maksetaan juotavat. Halo? Ette kuule, tää menee niin vaikeiksi. Tili nolla sittenkin, mitä? Hei, MP Valorant. Oota hetki mun. Odotetaan. Moi, Faija ja Hutsi. Joo, okei, mennätään. Muistakaa, jos menette Jyväskylästä pohjoisempaan, siellä hirvet ampuu takaisin. Varokaa niitä. Siisti hiirimatto. Kiitos. Kaumanet valvoo. Siihen asti kun kuvittaa. MP Valorant. Ei oo yhtä hyvä kuin CS, mutta voi pelaa. Oletko nähnyt sitä Kiinan jätkää? Mitä? Se Kiinan jätkä. Oletko nähnyt sitä? Minkä näköinen? Kiinan. Ei oo kyllä näkynyt. Tuolla se menee. MP Valorant. No on se vähän huono. Hei, MP Valorant. Ihan paskapele. Paskapele. Hei, mitä sä metsästät täällä? Häh? Mitä sä metsästät? Mitä? Mitä sä metsästät? Tässä pelissä. Niin. En mitään, mä vaan liberateaan tämän jutun. Onks tää tarpeeksi pimeät nukkumiseen? On joo. Varma? On. Koodilla AITOPR1 saat maisunko aurinkoista 10 pinnan alennuksella. Niissä UV-suojat, ne on kevyet, ne on hienot, ne on mahtavat. MP Valorant. No en niitä pelaa Valorant. Tosi huono peli, pelatkaa CS. MP Valorant. Huono peli. CSn kopio. Jos sä katsot videon tähän asti, niin isot kiitokset ja kommentoi alas, Paulalla on villit rillit. Muista painaa myös sitä tilausnappia, niin me tehdään lisää videoita.